nyt tilanne on semmonen, että meillä on 8 munaa ja siihen lisätään 3 munaa. Laitetaan tähän vaikka sitten nämä 3 munaa, mitkä lisätään. Noin. Ja sitten olisi vielä 1 muna. No nyt meillä on tää 10 munan kenno täynnä. Niin meillä jää yli 1 muna. Joten otetaan siihen oma kenno. Ja taas tuolta vasemmalta oikealle täytetään. Eli 8 kun lisätään 3, se on 10 munan kenno plus 1. Eli saadaan 11.